Teemu Vaarakallio ja tervetuloa Gnistaniin. Kiitos paljon. Ihan päällimmäistä miettiä sopimuksesta. Ei, hyvä fiilis, että saatiin ajoissa lappu valmiiksi ja pääsee nyt, kun vaan loukkaantumista kuntoutuu, niin pääsee sitten saman tien valmistautumaan kohti tulevaa kautta. Sä vietit viime kauden Yhdysvalloissa yliopistosarjassa. Millainen reissu tämä oli? Ei mitään, tosi opettavainen kokemus ja paljon hienoja kokemuksia. Myöskin niin kuin jalkapallon saralla niin ihan mielenkiintoinen setti. Tosi erilainen kokemus tietenkin kuin Suomessa pelata. Ja sillä tavalla ajattelin, että se on kuitenkin ehkä semmoinen kerran elämässä mahdollisuus lähteä sinne pelaamaan. Ja ehdottomasti kannatti katsoa se kortti. Sä oot JIK:n mukana pelannut ykköstä. Vertaa vähän Jenkkien yliopistosarjaa ykköseen. No, tosi erilainen sarja, että pelaajien taso heittelee enemmän ja joukkueet on tosi erilainen valmennettu, että osassa on ihan hyväkin valmennus ja osassa sitten ei valmennus melkein ollenkaan. Ja totta kai niin kuin resurssien puolesta ihan eri maailma, että lennetään joka peli ympäri koko mannerta ja ollaan hotelleissa yötä ja sillä tavalla tosi ammattimainen sarja, mutta sitten niin pelaajien taso ja joukkueiden taso vaihtelee tosi paljon niin kuin sen yhdenkin sarjan sisällä. Puhutaan vähän susta, oot keskuspuolustaja. Millainen pelaaja sä oot mielestäsi? No, mun mielestä mun parhaat avut on kuitenkin vastustajan maali edessä. Luontainen maalintekijä ja kymppipaikan maestro. Että jostain syystä valmentajat laittanut enemmän tuolla keskuspuolustuksessa kuitenkin pelaamaan. Millaisia tavoitteita sulla on ensi kaudella? No, ensi kaudella ehdottomasti niin kuin vakiinnutetaan Gnistanin paikka ykkösessä. Ja henkilökohtaisella puolella tavoitteet sitten ehdottomasti mahdollisesti niin kuin ensi kauden jälkeen taas liikkua kohti uusia haasteita, että toivottavasti pystyn auttamaan niistä, niin vetään hyvän kauden ykkösessä. Sulla sä oot loukkaantuneena, sun leikattiin nilkka tossa vähän aikaa sitten. Missä vaiheessa sun kuntoutus on? Kuntoutus on alkanut ihan hyvin, että tosiaan viime tiistaina leikattiin nilkka tossa joulukuussa. SJK:ta vastaan meni solmuun, terveiset Totille. Ja se saatiin nyt kuitenkin nopeasti hoidettua ja ihan parissa viikossa pitäisi olla valmis alkaa treenaa sitten jengin kanssa. Mahtavaa ja tervetuloa Gnistaniin. Paljon kiitoksia.